Näin luet näköislehteä tabletilla tai puhelimella. Avaa näköislehti klikkaamalla kuvaketta kotivalikossasi. Valikossa on esillä seitsemän viimeisintä lehteä. Avaa haluamasi lehti painamalla sitä sormellasi. Pääset lukemaan lehteä kirjautumalla sisään asiakasnumerollasi. Lehden voi myös ostaa irtonumerona. Kirjoita kirjautumiskenttään asiakasnumerosi sekä postinumerosi ja paina tallenna voit selata lehteä liuuttamalla sivuja sormella edestakaisin. Voit suurentaa näkymää vetämällä ruutua suuremmaksi sormillasi tai tuplaklikkaamalla ruutua. Pääset takaisin perusnäkymään tuplaklikkaamalla ruutua uudestaan. Valitse haluamasi artikkeli painamalla sitä. Artikkeli aukeaa erilliseen lukunäkymään, jossa se on tekstimuodossa. Voit suurentaa ja pienentää artikkelia painamalla A- plus ja A-merkkejä. Vasemmanpuoleisesta valikosta voit siirtyä artikkelista toiseen. Pääset takaisin perusnäkymään klikkaamalla takaisin nappia. Sivun alareunassa on nuoli painike, jota klikkaamalla pääsee nauhavalikkoon. Nauhavalikosta voit selata lehden sisältöä ja valita, mitä sivuja haluat tarkastella. Nauhavalikon saat piilotettua painamalla nuolipainiketta. Voit liikkua näköislehdessä myös ruudun oikeassa yläreunassa olevilla painikkeilla. Artikkelinäkymästä näet artikkelit listattuna aiheittain. Osat näkymästä näet päivän lehden liitteineen. Sivunäkymä avaa päivän lehden sivut pikakuvakkeiksi. Haluamallesi sivulle pääset klikkaamalla sitä. Ylävalikossa olevaa suurennuslasia painamalla voit etsiä sisältöä lehdestä. Kirjoita Etsi kenttään haluamasi hakusana, minkä jälkeen näet mahdolliset osumat hakukentän alla. Voit siirtyä hakutulokseen klikkaamalla sitä. Kaikki lukemasi tai lataamasi lehdet tallentuvat automaattisesti ladatut osioon. Ladattuja lehtiä voit lukea myös ilman verkkoyhteyttä. Alavalikossa on myös Apua-osio, josta voit lukea ohjeita sovelluksen käyttöön. Hyviä lukuhetkiä!